No niin, meillä on Testotimo täällä tänään pikahaastattelussa. Ekana kaikki haluaa varmasti tietää, että mitä eilen pressissä tapahtui. Se meni mun mielestä hyvin loppupeleissä, kun se alkoi ilveilemään ja ärsyttää mua siinä, kun me yritin myydä sitä eventtiä. Oli vähän alhaiset verensokerit ja mä tulin parreista sinne ja oli ehkä pienet tappeluhimot päällä siinä, niin meni tunteisiin ja en ehkä sano sitä roid rage, mutta vittu, että mulla niin älä oleta, ettenkö mä tekisi sitten mitään. Niin palo hermot ja tein mikä vittu tein. No paljon sä teet tällä rahaa. Arsenal on ilmeisesti niin persaukin, ettei se kyllä hirveän hyvää hintaa mulle tähän otteluun antanut. Että teille vaan niin hieno eventti ja Helsingin jäähallissa ja kun nimikin on Return of the Legends, niin mä ajattelin, että tähän sopii meikäläisen comeback aika hyvin. Ei sitä rahaa kyllä hirveän paljon tuu. Sen verran justiinsa, että saa muutaman kuukauden laskut maksettua. Jos olisit päivän diktaattori Suomessa, mitä muuttaisit ensimmäisenä? Ehdottomasti tulovero tulisi rasvaprosentin mukaan. Mä luulen, että se tekisi kaikille palveluksen. Kaikki läskit, vätykset maksaisi vähän ylimääräistä veroa siitä, joka kuuluisikin näin olla. Ja se ehkä motivoisi ihmisiä myös parempiin elämäntapoihin ja mä luulen, että Suomen talouskin jopa korjaantuisi näin yksinkertaisella asialla, että läskit maksamaan nämä jutut, eikä ne ihmiset, jotka tekee ahkerasti töitä, tekee enemmän töitä ja nostaa bisneksiä, ne joutuu maksaa ahkeruudellaan enemmän. I don't get the point. Et mieluummin laitetaan nuo läskit paskat, jotka on vähän laiskoja, niin laitetaan ne maksamaan vähän enemmän ja sillä tahoma korjaantuisi. Mahtavaa. Ollaan Testotimon kanssa saatu haastispaketti ja mulla on kyllä ehdottomasti pakko mennä tsekkaa paikan päälle, miten tuossa matsissa käy. Toki mun mielestä lopputulos aika selvä, mitä ollaan Timon kanssa reenailtu, niin se kippaa niin tajuttoman kovaa. Mun on tosi vaikea nähdä, että Joonas pysyy pystyssä yhtään erää pidempään. Tulkaa siis mestaan.